Taata roskaa. Miksi tämä ei pysy auki? Ei pysy auki tämä ikinä. Miksi nämä suunnitellaan tälle, ettei ne voi pysyä auki? Roskaa. Taas on Laslalla roskaa kassissa. Täällä on roskaa. Roskaa. Polttoroskaa. Ai ai ai. Polttoroskaa. Kassi pitää säilyttää. Polttoroskaa. Nyt lähdetään käymään maitokaupassa. Maitokauppaa. Täällä tuulee ja rupeaa ripsimään vettä. Vettä rupeaa ripsimään. Mennään täältä kautta välillä. Mennään täältä kautta. Reppu on selässä, nyt on helppo kantaa maito. Ei kädet väsy. Ei kädet väsy. Joo, vielä on hämärää. Hämärän henget liikkuvat vielä täällä. Tuolla tarkkana. Tulee ihmispelko. Ihmispelko tulee. Mennään täältä, niin saadaan pian kävelylenkki. Kumpaa suuntaa? Laslo eksyy. Tonne vissiin pitää mennä. Tuolta tultiin ja tänne mennään. Tuttu tie. Turhaa tät kuvailee 100 kertaa. Reippain askelin. Nyt on kiire. Reppu on selässä, painaa 100 kiloa.
Yhtiä pitää olla. Painaa 100 kiloa tää reppu. Huh. Perillä ollaan. No niin. Täällä on vähän pinkki tunnelma. Pistin nyt sitten noi kaikki mahdolliset silikuutiot itämään. Niitä tulee kyllä aivan liikaa. En niitä millään kaikkia pysty kasvattaa. Jos siitä sitten parhaimmat, jos ne nyt itää yleensä, niin valkkais. Niin on pari tainta jo talveksi tulossa. Tuskin näkää siinä periää kauaa. Nää rupee kuihtumaan. Tässäkin on vielä 8 palkoa tulossa, mut kasvaa niin onnettomasti, kun on talvi tulossa. Mut ei siitä sen enempää. Mut joo, kävin aamu reippailulla S-Marketissa. WCC vähän raikastinta. Tää on paras sininen huuhtelu. Sitten lisää porvariomenoita. Omena Granny Smith. Nää on hyvin, nää säilyy kauan, kun nää on ihan mennä kerran aakoja. Ei ne on ihan raak, voi niitä syödä, mutta että on tollasia kovia, niin ne säilyy vaikka pari viikkoa ainakin. Sitten vähän jälkiuuni leipää, täysjyvä ruis. Sitten parit valkosipulit lisää. Lisää jälkiuuni leipää. Parasta leipää. Sitten porvarijuustoa. Jotain pitää saada leivän päälle. Kallista kuin... Mikä? Mikä nyt on kallista? Kaikki on kallista. Kevyt maitoa, sitä puuromaitoa, se rupeaa olemaan loppu, niin nyt on 2 isoa purkkia. 1,75 litraa. Joo. Kostea keli siellä ulkona rupeaa olemaan. Syksyinen kostea keli. Tai tässä taas kummempaa höpötettävää. Nyt on jo melkein viikkobudjetti taas kulutettu. Viikoksi on noin 50 euroa käytettävissä, niin menikö tähän joku 37 euroa, että ei sillä 50 mitään ihmeitä osteta, mutta kyllä sillä juuri pärjää, kun katsoo vähän mitä syö ja paljonko syö ja mitä ruokaa voi vaikka tehdä. Mutta näihin pinkkimäisiin tunnelmiin hyvää alkuviikkoa kaikille täältä taas tähän.